Morjesta pöytää! Tervetuloa pitkästä aikaan tänne Lihanuijan kanavalle YouTubeen. Kuten näette, meininki on vähän muuttunut tässä ja nyt olisi tarkoitus sitten vähän elokuvista siirtyä toiseen keräilykohteeseen, joka on musiikkilevyt, musiikki-CD:t. Tarkalleen ottaen ja vielä tarkemmin ottaen metalli- ja rock-genren edustajien levyt. Tässä on tosiaan pitkä aika edellisestä videosta ja vähän voi olla ruostetta havaittavissa, mutta katsotaan miten me saadaan tää rämmittyä läpi. Nämä on yritetty laittaa sillaiten vähän niin kuin genreittäin tai saman musiikkityylin bändejä. No ainakin jotenkuten samoissa levytorneissa, että olisi niin kuin thrashit ja samassa pötkössä ja heavy metalli ja power metallit ja pakana ja viikinki ynnä muu. Lisätään tähän tarkennuksena vielä, että siis nyt esittelen lähinnä levyni, että levyarvosteluvideo tämä ei varsinaisesti ole. Toki varmasti voin sanoa, että onko levy kuuntelemisen arvoinen, mutta tietysti jokaisella on oma musiikkimakunsa, joten siitä on turha kiistellä. Mutta joka tapauksessa lähdetään katsomaan, mitä täältä mun levyhyllystä löytyy. Tervetuloa. Ensimmäisenä tämmöistä melodista death metallia, Arch Enemy, levyllään War Eternal. Tämä on heidän viimeisin studiolevynsä ja mielestäni erittäin onnistunut semmonen. Mulla on myös heidän toinen levynsä, Anthems of Rebellion. Löytyy tuolta joskus myöhemmin. Hypocrisy, Maximum Abduction, on EP, jolla muun muassa on Roosevelt 47 biisi. Tää on tämmönen hieno tämmönen kuvioitu CD. Hyvää kamaa. Hypocrisy, The Arrival, bändi meni vähän enemmän semmoisen melodisemman death metalin ilmaisuun tällä levyllä. Ihan hyvä levy silti kyllä. Hypocrisy Virus, yksi ehkä parhaimmista Hypocrisyn levyistä, näistä uudemmista Peter Tacktrenin aikaisista. Death, hän on klassikko orkesteri. Chuck Schuldiner on oikeastaan death metalin esi-isä, hahmo, oli. Rest in peace. Scream Bloody Core, virstanpylväs albumi. Kuten myös on tämä seuraava Deathin levy, Leprosy. Spiritual Healing ei ihan niin täys osuma levy ole, mutta silti toki aivan timanttista kamaa. Deathin Sound of Perseverance, vaikea nimihirviö, meni vähän enemmän tosiaan myös semmoisen melodisemman death metal ilmaisuun. Tykkään silti kyllä levystä. Oli itse asiassa ensimmäinen death-levy, mihin tutustuin. Morbid Angel, Blessed Are the Sick, erittäin hyvää kamaa, suosittelen kaikille, jos et ole jo tätä klassikkoa kuullut. Lisää death metallia, Morbid Angel, Covenant. Morbid Angel, Domination. Hyvä settiä. Vähän vanhempaa Sepulturaa tässä tarjoilee. Morbid Visions ja Bestial Devastation tupla. Tässä on siis kaksi vanhempaa Sepultura tuotosta laitettu samoihin kansiin. Lisää Sepultura edustaa Skitsofrenia. Ja Chaos AD,
puuttuu siis toki bändin tuotannosta vielä. Sepulturan Roots mulla on myös jossakin hyllyjen kätkössä. Municipal Waste, vähän uudemman vuosituhannen bändi. Hazardous Mutation, vähän semmoista rassin elementtejä on, thrash metal elementtejä, mutta myös semmoista, ehkä voisi jopa sanoa hardcore punk meininkiä. Aika mielenkiintoinen bändi. Ei kaikkien maku varmasti. Heidän toinen levynsä, mikä multa löytyy, Massive Aggressive. Suomalaista Speediä, Stonen ensimmäinen albumi. Erittäin on hyvä. Jälleen samoissa kansissa Destructionin kaksi ekaa julkaisua. Sentence of Death ja Infernal Overkill. Levyjä on niin paljon, että niiden albumeiden nimethän ei tähän kaaliin jää, mutta erittäin hyvää, vähän semmoista jopa varhaista black metal henkistä meininkiä. Creator Coma of Souls. Pysytään Saksan maalla. Törkeä hyvä levy. Creator Outcast. Creatorhan muutti tyylien 90-luvulla aika paljonkin levyltä. Itselleni uppoo tämä kyllä, ihan tykkään. On erittäin poikkeava Creatorin muista levyistä. Creator teki paluun Thrash-juurilleen Violent Revolution-levyllä. Heillä soittaa myös suomalainen kitaristi Sami Ylisirniö. Hyvä levy. Lisää Creatoria, Phantom Antichrist. Vähän tuorempaa Creatoria, todella hyvä. Hordes of Chaos Creatorin levy löytyy multa semmosena paksuna spesiaalipainoksena. Testament Demonic, 90-luvun puolen välin jälkeistä testamenttia. Tämäkin levy erittäin poikkeava testamentin muista levyistä. Mulla ei oikeastaan, mulla todella vähän on testamenttia tällä hetkellä, valitettavan vähän. Moni Testament-fani ei voi sietää kyseistä levyä. Tämä on aika semmoista perus hyvän vanhan liiton death metal henkistä rässiä. Itselleni tämä levy kyllä toimii. Testamentin toinen levy, mikä mulla on The Gathering, on erittäin hyvä levy. Todella hyvä levy. Killbox 13, ainut Overkill-levy, mikä löytyy tällä hetkellä hyllystä. En nyt niin hirveästi Overkilliin ole syttynyt. Toki ne 80-luvun levyt on itselle tuttuja ja ne on ihan ok kamaa. Show No Mercy, Slayer. Ei tarvitse sanoa mitään. Hello Waits on ehkä se oma suosikki Slayerin diskografiasta ja mielestäni Show No Mercyllä ja tällä on semmoista vanhan liiton black metal elementtejä olemassa ja tää on loistolevy. Ne Slayerin NS-klassikkolevyt puuttuu, mutta sitten löytyy Divine Intervention 90-luvun levyistä. Hyvin poikkeava Slayerin diskografiassa. Ja uusimmista levyistä löytyy Christ Illusion sekä tuo ihan viimeisin löytyy. Eli tää Repentless löytyy siis myös Slayerin tuotannosta. Tää on ehkä Christ Illusionin ohella niin oma suosikkini uudemmista Slayer-albumeista. Megadeth, bändi joka näistä NS Big Four-bändeistä on varmaan se bändi, joka on lähimpänä sydäntäni. Peace Sells, klassikkolevy. Ja toki löytyy Killing is my business and business is good löytyy myös. Tässä tuo kyseinen Megadethin ensimmäinen pitkä soitto.
So far, so good, so what? Vähän semmonen unohdettu Megadeth-levy omasta mielestäni. Jää aika usein Pieces'in varjoon ja Rustin Peace-levyjen varjoon. Itse tykkään, tässä on semmoinen aika raaka meininki soundillisesti ja muutenkin. Toimii. Peace'ista valitettavasti minulla on tää remasteroitu versio, sitä original CD-versio on. Yrittänyt jo hankkia pitkään, mutta LP:nä se multa löytyy, joten joskus kun tuun omistamaan LP-soittimen, niin... Countdown to Extinction oli ensimmäinen Megadeth-levy, jonka ostin aikoinaan Tampereelta. Mielestäni edelleen ehkä se ehein Megadethin levyistä kuitenkin, ja todella lähellä sydäntäni kyseinen levy. Megadeth ja Hidden Treasures cover-levy on toki omiakin biisejä mukana, mutta tää on mielestäni kyllä hyvä. Esimerkiksi biisi Go to Hell, Angry Again, 99 Ways to Die. Hyvää kamaa. Megadeth Euthanasia. Ihan hyvä. Cryptic Writings. Sisältää muutamia hyviä raitoja. Sitä seurannut Risk-levy on nimensä veroisesti hyvin riski. Oli hyvin poikkeava. World Needs a Hero yritti tehdä paluuta bändin trash-meininkeihin, mutta Huonot Soundit pilaa levyn. Välistä puuttuukin yksi levy minulta, System Has Failed. United Abominations-levy sitten taas on kyllä ihan pätevää 2000-luvun Megadettiä. Tosin tämä Endgame on kyllä sitten edeltäjänsä parempi tuotos ja eheämpi kokonaisuus, tykkään todella paljon. Välissä tulikin levy 13 Megadethiltä, mutta Dystopian ostin heti ennakkoon, sillä maistiaiset olivat hyvän kuulosta kamaa. Ja kyllähän se täytyy myöntää, että Mustosen Dave, Mustein itse siis, niin onnistui tällä levyllä kyllä. Hyvä levy ja Endgamein ohella ehkä parasta Megadethia kyllä tältä vuosituhannelta. Ride the Lightning. Kill 'Em All-levy minulta myös löytyy jostakin, mutta se on ollut hukassa jo muutaman vuoden. Ride the Lightning on hyvä levy, kuten myös se Kill 'Em All. Virstanpylväs. Master of Puppets oli itselle se levy oikeastaan, mistä koko metallimusiikin kuuntelu lähti. On tossa yksi bändi tuleva sellainen, mikä oli se toinen, mutta... Master of Puppets klassikkolevy. Tässä kuitenkin se oma suosikki Metallica-levyni heidän diskografiastaan, And Justice for All. Parjatut soundit passoi kuulu ollenkaan, mutta biisit on täyttä rautaa. Itelle uppoo parasta Metallicaa. Ja sitten löytyy vielä Black Albumi, Metallica Black Albumi, joka sitten löi bändin läpi massoillekin. Kyllähän tätäkin levyä kyllä tuli silloin nuorempana kuunneltua hyvinkin reilusti. Ei nykyään niinkään paljoa. Löytyy sitten Machine Headia, joka jalosti tuota 80-luvulla viitoitettua thrash-metallia vähän semmoiseen asennesuuntaan, jos näin voisi sanoa. Machine Head, Burn My Eyes, erittäin hyvä levy. The Burning Red. Joku väitti, että vähän liikaa nu metal-elementtejä kyseisellä levyllä, mutta kyllä itse ihan dikkaan tästäkin.
The Blackening Machine Headiltä sitten on mielestäni heidän ehkä paras tuotoksensa. Itsellä ainakin tämä kolahtaa. Jälleen yksi klassikko virstanpylväs albumi, Cowboys from Hell, Pantera. Ei nykyään tule niin hirveästi kuunneltua valitettavasti, mutta kyllähän se on pakko myöntää, että tämä levy on kyllä oli edellä kävijä ja edeltä tekijä. Groove metal klassikko. Vulgar Display of Power. Far Beyond Driven. Ehkä se ehein Pantera-kokonaisuus. The Great Southern Treadkill. Oli ensimmäinen Pantera-albumi, minkä itse asiassa ostin. Täällä on ihan tärkeä paikka kyllä levyhyllyssä sen takia. Siinä oli Pantera-levyt. Sitten löytyy Phil Anselmon pieni sivuprojekti Super Joint Ritual. A Little Dose of American Hatred. Semmoista hardcore punk vääntöä. Slipknot, ainut Slipknotin levy, mikä toistaiseksi muistaakseni löytyy, en ole ihan varma, onko mulla muita. Vol 3, The Subliminal Verses. Tää on muistaakseni ihan pätevä levy, ei ollenkaan huono. Ja joskus kirpparilta pongasin Avenged Sevenfoldin Nightmare-levyn. Semmoista radiorock-heviä. Tähän kohtaan voitaisiin tää jakso lopetella, sillä seuraavaksi siirrytään vähän tuommoiseen eurooppalaisempaan ulosantiin. Toki siellä on vielä tulossa amerikkalaisia bändejä, pitkä liuta ja kaikkea koneitakin siellä tuntuu olevan seassa, musiikin seassa, joten ei mitään. Palataan näissä levykokoelmavideoissa sitten myöhemmin asiaan ja pysytään kuulolla.